Hei ja jo, tervetuloa Johanna Vilmin verkkoluennolle. Tämä on Mothers in Businessen järjestämä verkkoluento ja meille on tulossa täällä upeasti vielä paljon paljon osallistujia sisälle. Ja toivotan kaikki lämpimästi tervetulleita tänä ihanahna syksyisenä päivänä. Pari sanaa Mothers in joka järjestää näitä verkkoluentoja nyt tältä erää, niin Mothers in Business on urasuuntaantuneiden äitien verkosto, jolla on toimintaa ihan valtakunnallisesti Suomessa. Ja meillä on paitsi paikallisia ostoja muun muassa Uusimaalla ja Pirkanmaalla ja muilla paikkakunnilla, niin sitten myös tietysti paljon tällaisia verkossa tapahtuvia tapahtumia. Jos haluat tietää lisää Mothers in Businessestä, niin kannattaa käydä osoitteessa mothersinbusiness.fi ja sieltä löytyy esimerkiksi tapahtumakalenteri ja, ja, siellä voit myös liittyä jäseneksi tai vinkata kaverille, jos, jos ette vielä ole jäseniä. Pitemmittä puheita päästän ihanan, ihanan Johanna Vilmin ääneen ja, ja Johanna saa sitten paremmin esitellä itsensä ja, ja tuota, päivän aiheen. Paitsi vielä ennen sitä haluaisin sanoa, että meillä on myös upea upea Anu Vänskä täällä Mothers in Businessestä edustamassa myös. Moi moi. Ja tänä aikana, jos tulee kysymyksiä, niitä voi esittää suoraan Johannalle, eli voit avata mikrofonin tai huiskuttaa tai viitata, tai jos tykkäät mieluummin kirjoittaa niitä chattiin, niin mä sieltä sitten nostan niitä, kommentteja ja kysymyksiä sopivilla hetkillä aina. Eli mun nimi on Anne Liljestrand, ja mä vedän Mothers in Businessen voimavarahautomaa, joka on nyt tänä syksynä semmoinen pilottihanke, ja sen takia myös moderoin tämän Johanna Vilmin verkkoluennon. Ja nyt, Johanna, ole hyvä. Kiitos, Anne. Hei, hyvää iltapäivää kaikille. Tänään me jutellaan tunnin verran tästä... Mitä niin neurotieteen ja myös psykologia, psykologian näkökulmasta, ää, jaksamisesta, ää, hyvinvoinnista, resilienssistä ja nimenomaan siitä näkökulmasta, että mitä, mitä aivot rakastavat. Ja, ja tota, ää, kun mä vielä löydän tuolta, mä saan vaihdettua. Ja, ja ihan eka mä vähän, vähän tosiaan voin esitellä itseäni ja mun, mun tiimiä ja mistä mä tuun. Ää, mä ää, olen siis Johanna Vilmi, mä oon työpsykologi ää, ammatiltani ja koulutukseltani. Ja co-founder Silta Education nimisessä startupissa Perustettiin Silta Education vajaa kaksi vuotta sitten ää, Veera Virintien kanssa. Veera on kasvatustieteilijä ja erikoistunut aivotutkimukseen muun muassa minna huotilaisen opeissa tuolla Helsingin yliopistossa. Ja, ja tota, uh, silta education uh, SILTA, että miksi meidän yrityksen nimi on silta, niin me rakennetaan siltaa neurotieteestä käytännön elämään, käytännön työelämään. Eli muotoillaan tuolta tieteen uh, tuottamia tutkimustuloksia käytännön työkaluiksi meidän kaikkien elämään, elämänlaatua, työelämän laatua ja ihan, ihan, elämänlaatua ylipäätään parantamaan ja hyvinvointia kasvattamaan. Me tehdään nykyaikana ää, tietotyötä erityisesti niin hyvinkin kestämättömällä tavalla. Ja, ja tota, onneksi meillä on valtavasti tutkimustuloksia ja tietoa siitä, että miten me voitaisiin parantaa sitä sitä meidän äh, hyvinvointia ja jaksamista äh, arjessa niin, että me saadaan myös ne meidän tärkeät tavoitteet täytettyä ja, ja tota, voidaan elää semmoista itselle mielekästä ja merkityksellistä elämää. Meillä on Advisor Boardissa äh, Minna Huotilainen, äh, professori neurotutkija Helsingin yliopistosta, ja myös Moona Moisala, äh, toinen aivotutkija. Mona on tutkinut erityisesti multitaskaamisen haittavaikutuksia, nimenomaan haittavaikutuksia, koska siitä ei valitettavasti ole mitään hyvää kerrottavaa. Niin tota, Mona sitten ja Minna varmistavat, että me verran kanssa kerrotaan vain, vain tieteeseen pohjautuvia vinkkejä ja, ja tota, kaikki meidän tekeminen pohjautuu tutkittuun tieto. Sitten Meillä on Lasse ja Petteri tuolla ää, Fina- ja strategiapuolella meidän, meitä sparrailemassa. Ja sitten meidän tiimi on, on, myös tässä kasvanut, että ollaan saatu, saatu muutakin, tota, muutakin porukkaa lisää mukaan, fokuskoutseja ja, ja tota, markkinointiin ja myyntiin, myyntiin lisää upeita fokustiikereitä. Meidän tuote, siis pää, päätuote, mitä me Silta Educationilla tuotetaan, on Silta Focus valmennusohjelma, joka on kuuden viikon äh, verkkovalmennusohjelma, ja me tehdään sitä äh, pääasiassa tietotyötä tekeville tiimeille, koska fokus, keskittyminen, stressinhallinta, motivaatio on yhteisiä asioita ja organisaation kulttuurikin vaikuttaa niihin tosi paljon. Niin lähdetään aina yhdessä porukalla kulkemaan sitä kuuden viikon valmennusmatkaa. Mutta hei, mennään. Minulla olisi teille muutama kysymys. Te voitte vaikka peukuttaa sinne chattiin tai, tai tota, äh, muuten, muuten huiskutella, että Käykö sulle näin, että kun sä oot tuolla tota, lounasravintolassa ja sun tota, lounaaseura lähtee käymään vaikka WC-ssä, niin nappakset tämän puhelimen käteen ja alat tsekkaileen some tai tai muuta sisältöä sieltä. Voitte laittaa peukkuja. Mm, kuuluuko tämä mun, mun tapoihin? joo, tätähän me tehdään. Joku joskus kommentoi, että sit kun, jos ei ota sitä puhelinta ravintolassa, lounasravintolassa käteen ja vaan istuskelee siellä, niin tulee jotenkin outo olo, että onko mä jotenkin eri, erilainen kuin muut, kun istuskelen täällä yksinäni ilman, että luen tai selaan tai kuuntelen yhtään mitään. No entäs, onko sitten täällä vessassa, tai onko tämä se sun lounaskaveri siellä vessassa, eli, eli tota, ää, siellä, sielläkin se puhelin, puhelin helposti eksyy meidän käteen. Ää, aika raffikuva, täytyy myöntää, mutta tätähän me tehdään. Stanfordin yliopistossa tutkijat olivat alkaneet tekemään havaintoja siitä, että julkisissa WC-tiloissa vessajonot ovat pidentyneet. Sitten he tota, teki tästä tutkimusta, että missä johtuu. No sehän johtuu siitä, että ihmiset varaanit vessakoppeja tota, somettamiseen. Mä myönnän mä teen tätä ihan myös strategisesti ää, tota, kotona. Ää, mulla on kaksi pientä lasta, tai no kahdeksanvuotias on mun esikoinen tokaluokkalainen, että hän ei nyt enää ole niin pieni, mutta sitten mulla on neljävuotias tämä mun pienempi, ja, ja tota, välillä tätä tulee, tulee tehtyä ihan, ihan, tietoisesti, ja mä hyvällä omalla tunnolla sen itselleni sallin, ja, ja tota, koska se on tämmöinen tietoinen päätös vetäytyä sinne rauhassa hetkeksi somettamaan oven taakse, lukitun oven taakse. Tota, ää, ää, mutta, mut, mutta vakavasti puhut, puhuen niin onhan tää sellainen tämä, tämä kapistus sellainen tota, hyväksytty addiktio tässä meidän nykyajassa. Ja, ja tota, ää, tehdäänkin nyt tähän kohtaa heti tällainen pieni harjoitus. Tämä on tosi lyhyt harjoitus. Mä kerron kohta, miksi tämä kestää 47 sekuntia ja miten se liittyy tähän, tähän tota, puhelinaddiktioon. Mutta tehdään tämä ensin yhdessä. Eli tämä on niin yksinkertainen, että ota mukava asento, nojaa vaikka tuolissa taaksepäin tai me pötköttämään sohvalle tai tai tuota, Jos olet vaikka lenkillä, en tiedä, onko kukaan, <laughs> Anne-Sanat oli käynyt tänään kolme kertaa lenkillä, mutta en tiedä onko muut, muut tehneet sitä tässä säässä, mutta jos olet ulkona, niin älä tietenkään sulje silmiäsi, mutta, mutta voit tehdä tämän, tämän silti silmät auki, jos olet liikenteessä, niin, niin tota, älä sulje silmiäsi, tee muuten. Eli idea on keskittyä 47 sekuntia hengitykseen pidät sun ajatuksen vaan sun hengityksessä 47 sekunnin ajan. Ootteko te valmiina? Mä otan aikaa ja, ja tota, aloitetaan N, Y, T, nyt. Ja seis. Miltä tuntui? Voit, voit kirjoittaa tuonne chattiin. Oliko helppoa pitää se sun fokus hengityksessä 47 sekunnin ajan? Vai lähtikö ajatus harhailemaan? Ää... Olisiko lähti Joo. harhailemaan? Joo. Joo, mä voin vetää yhteen täältä, oh. jos sopii. Eli, eli joo, lähti harhailemaan ja sitten vielä iski syyllisyys siitä, että lähtee harhailemaan. Eli selkeästi myös tiedostit sen. Ö, oli vaikea pitää fokus hengityksestä ja ajatus tosiaan lähti harhailemaan. Kuitenkin jotkut koki sen niin kuin suhteellisen helpoksi, mutta myös todella helpoksi se ajatus lähtee harhailemaan. Miten voi olla niin vaikeaa tehdä tätä työpäivien aikana? Alle minuutti silti tuntui ihanan pitkältä. Hmm. Joo, niin ja tuntui, on. että pitäisi olla tekemässä jotain. Mutta myös helppoa. Joo. Eli vähän niin kuin laidasta laitaa. Joo. Ja yksi pointti vielä, että loppuakohteen lähti harhailemaan, mutta että alkoi nopeasti rentoutumaan. Tuli myös kommenttina. johtuu tästä. Tämä on tutkimustulos, joka on julkaistu tänä vuonna. Keskiverto työntekijä vaihtaa tehtävää, vaihtaa työtehtävää 47 sekunnin välein. Eli tällä hetkellä tilanne on sellainen, että me keskitymme keskimäärin 47 sekuntia yhteen työtehtävään tietotyössä, kunnes me jo vaihdetaan seuraavaan. Ja miten tämä liittyy siihen alun, alun Kuviin tästä puhelimen käytöstä, niin sehän liittyy siten, että tämä puhelin on toki se yksi suurin, suurin keskeyttäjä, ää, joka, joka tulee sitten aika usein hiipii, hiipii meidän käteen ää, kesken työpäivää tai vapaa-ajallakin. Tämähän ei suinkaan rajoitu vaan työhön. Työympäristössä tätä on mitattu, mutta toki tätä tapahtuu myös vapaa-ajalla. 47 sekuntia. Mitä siinä ajassa Ehditään, ehditään tekemään aika paljon. Joku kommentoi, että yllättävän pitkä aika, kun oikein keskittyy yhteen asiaan. Me ehditään kirjoittaa nopea Twitter-postaus tai ehkä joku kommentti johonkin someen. Me ehditään kysyä chat-gptltä jotain kysymystä ja ehkä kopioida se vastaus johonkin omaan, omaan raporttiin. Ehditään reagoida. Teams-viesteihin, Slack-viesteihin työpäivän aikana. Mutta me, pystytäänkö me tässä ajassa ratkaista komplekseja ongelmia, olla luovia, saada innovatiivisia ajatuksia, oppia uutta ää, tai olla läsnä meidän läheisille, jos meidän huomio, huomio vaihtuu kohdettaa kohdettaan 47 sekunnin välein. Niin mä väitän, että ei, ei ehditä. Ää, mitä tämä sitten tekee? Niin tämä on suomalainen tutkimus vuodelta 2018, eli jo ennen koronaa. Ja koronahan on muuttanut tätä peliä aika, aika paljon, eikä välttämättä mitenkään hyvää suuntaa. 50 prosenttia tietotyöntekijöistä vuonna 2018 raportoi muistin ja keskittymiskyvyn heikkenemistä, eli puolet. Puolet suomalaisista tietotyöntekijöistä raportoi muistin ja keskittymiskyvyn ongelmia. No, Miten tämä sitten näkyy mun työpsykologi vastaanotolla, niin sehän näkyy niin, että ihmiset tulee sinne muistin ja keskittymiskyvyn ongelman vuoksi. He kokee, että koska keskittyminen ei toimi, he ei saa siinä 47 sekunnin aikaikkunassa tehtyä niitä tärkeitä työtehtäviä, niitä keskittymistä vaativia, vaativia ä, asioita, ä, sitä ajatustyötä, tuntuu, että sille ei ole niin aikaa, ja sitten kun sitä aikaa olisi, niin se ajatus ei pysy siinä, siinä kohteessa, missä, missä sen tulisi pysyä. Ä, stressi kasaantuu, ä, krooninen stressi lisääntyy, ä, ja ihmiset alkaa miettiä, että onkohan mulla ADHD, koska, koska tuntuu, että, että tästä ei niin kuin, tule mitään tästä keskittymisestä. No, ä, aika harvonhan kyse on kuitenkaan ADHDsta ADHD on kehityksellinen neuropsykiatrinen häiriö, ja, ja ajatellaan, että se, se on, on niin ominaisuus, joka meillä on ö, sy, niin syntyessämme, ja, ja suurimmalla osalla, ää, joilla aikuisuudessa tai nuoruudessa tämä keskittymisen haaste tai vaikeus alkaa ilmetä tai se keskittymiskyky rapautuu, niin kyse on sitten enemmänkin just siitä stressistä, siitä pitkäkestoisesta äh, kroonisesta stressitilasta ja, ja sitten siitä meidän niin kuin ympäristöstä, siitä, että meillä on niin valtavasti niitä häiriötekijöitä äh, joka, joka puolella. Äh, tota, meidän kah viimeisen 20 vuoden aikana päivittäinen informaation määrä on 20 000 kertaistunut. Ja 20 vuotta sitten, ei ollut 80 luku, vaan se oli niin kuin 2003 vuosi, niin siitä hetkestä tähän hetkeen se meidän päivittäinen informaation määrä, minkä me ollaan niin kuin tekemisissä ja, ja mikä niin kuin meitä pommittaa jatkuvasti, 20 000 kertainen se määrä. Ja kuitenkin me tiedetään tuolta neurotieteestä, että mitä vähemmän informaatiota me syötetään meidän aivoille kerrallaan, sitä paremmin ne aivot voi, sitä paremmin me pystytään muistamaan se informaatio, ää, mitä, mitä meille tarjoillaan. Tässä on vähän, vähän tota ajattelemista, eikö vaan? Että mitä... Me, jotenkin, kun me laitetaan tämä tälleen konteksti, että minkälaisessa ää, yhteiskunnassa ja työelämässä me tällä hetkellä ollaan, niin se, sitähän ei ole, ole tehty näille meidän, tota, ää, meidän metsästäjäkeräilijäaivoillemme. Meidän metsästäjäkeräilijäaivot ei ole tehty tietotyötä varten. Se on hyvä muistaa. Meidän aivothan ovat edelleen siellä savannilla, meillä on evoluution näkökulmasta aivan tasan tarkkaan ne samat aivot kuin meillä oli sanotaan 15 000 vuotta sitten. sitten voidaan miettiä, että millaista se elämä oli 15 000 vuotta sitten. Ja se elämähän on ää, sellainen elämän muoto, mihin meidän tämä aivot ja keho, keho on sopeutunut tuhansia vuosia vasta viimeisen ää, Sadan vuoden aikana, 200 vuoden aikana meidän, meidän elämä on alkanut muuttumaan, ihmisen elämä on alkanut muuttumaan merkittävästi ja sitten ihan viimeisten kymmenien vuosien aikana ää, on tapahtunut vielä aivan valtavasti muutoksia. Ja Evoluutiossahan tämä ei ole mikään aika. Että, et tota, se on niin kuin hyvä hyvä aina välillä muistutella että niin, että hei hetkinen, että me ollaan eläimiä, me olemme ihmiseläimiä ja me olemme sopeutuneet ää, elämään sellaista metsästä ja keräilijän elämää. Emme suinkaan tällaista, tällaista tota, tietotyöntekijän ää, elämää. Ää, meidän aivot on edelleen suunniteltu ja tarkoitettu kahta tarkoitusta varten. Ja ne tarkoitukset on selviytyminen, hengissä säilyminen ja sen varmistaminen ja lisääntyminen. Eli nämä kaksi asiaa on ne, mihin me aivot on sopeutuneet ja, ja sitä varten ne on kehittyneet. Ja, ja tästä johtuen meidän aivot automaattisesti huomaa ympäristössä kaiken uuden, kaiken uhkaavan tai mielihyvää tuottavan ää, muutoksen ärsykkeen meidän ympäristössä. Eli kaikki uusi, uhkaava ja mielihyvää tuottava ää, mikä meidän havaintokenttää aisti, aistikenttään jollain tavalla tulee, niin meidän niin kuin, aivot automaattisesti huomaa sen ja ja tota, me keskeytetään se asia, mitä me oltiin, oltiin tekemässä. Tämähän on ollut ihan elinehto silloin, kun me ollaan oltu metsästä ja keräilijöitä asut, ää, elä, eletty yhtä, yhdessä luonnon kanssa, niin tämä on niin kuin pitänyt meidät hengissä. Se on ollut se on ollut ihan, ihan niin kuin välttämätöntä. Jos me olta silloin voitu upo, niin kuin oikein uppoutua johonkin yhteen asiaan kerralla niin, että me täysin jotenkin blokataan kaikki, mitä me ympärillä tapahtuu, niin me ei oltaisi tässä tänä päivänä, vaan. vaan Meitä olisi Ois petoeläin, petoeläin tullut ja syönyt pois. Eli, eli niin kuin luontaisesti meidän keskittymisjänne on lyhyt, ja tuo joku sanoi, että tuli vähän huono omatunto, kun se, tai jotenkin syyllinen olo, taisi olla niin, että kun se ajatus lähti harhailemaan tuon meidän pienen keskittymisharjoituksen aikana, niin ei tarvitse kokea huonoa omatuntoa siitä. Sellainen se meidän ihmismieli on. Eli se lähtee, silloin meidän ihmis, meidän niin kuin mielen, meidän ajatusten perusasetus on se vaelteleva mieli, ja sitä se meidän mieli haluaa tehdä, sitä se tekee ilman ponnistelua. Ja, ja tota, harjoitusta taas vaaditaan, taitoa, taitavuutta taas vaaditaan siinä, että me saadaan pidettyä sitä, kohdistettua sitä johonkin yhteen, yhteen asiaan, ja pidettyä se ajatus siinä, siinä yhdessä asiassa, vaikka nyt hengityksessä. Ja, ja välillä ja tämä tapahtuu ihan kaikilla, se ajatus lähtee harhailemaan ihan muutaman sekunnin välein. Ja mikä tähän vaikuttaa? Miksi joskus on helpompaa, joskus vaikeampaa pitää se fokus yhdessä asiassa? Niin yksi tekijä on stressi. Silloin kun meillä on tosi paljon stressiä, niin meidän on vaikeampaa keskittyä, vaikeampaa keskittää ne ajatukset yhteen asiaan. Ja sekin on ihan, silläkin on ihan niin kuin tavallaan, syy, miksi näin on, koska silloin kun me ollaan oltu metsästäjäkeräilijöinä stressaantuneita, niin sehän on tarkoittanut sitä, että meillä on joku oikeasti, oikeasti hengenvaarallinen uhka, uh, uhka tota, äh, ollut läsnä tai uhannut meitä jokin vaaratilanne. Ja, ja tota, ainakin aika usein se on ollut näin, on ollut ihan konkreettisia uhkatilanteita. Ja, ja silloinhan ei ole ollut välttämättä yhtään järkevää pystyä syventyä johonkin, johonkin yhteen asiaan, vaan nimenomaan niin se mieli lähtee hakemaan niitä ratkaisuja ja, ja vaeltaa niihin, niihin uhkatekijöihin ja huolitekijöihin. Niin on hirveän vaikea päästää niistä irti, jolloin silloin, silloin etenkin on vaikea jotenkin ehkä rauhoittua ja keskittyä vaikka vain hengitykseen, koska se ei ole silloin ollut merkityksellistä sellaisessa stressa, stressaantuneessa tilanteessa. Mutta tätä taitoa me voidaan harjoittaa. Ja mikä sitten taas on niin kuin se mm, suurin, suurin äh, ehkä niin kuin vaikeus nykyaikana niin on se, että meillä on koko ajan, siis oikeasti 247 tämä näin, tämä laite, tämä, tämä mahtava älypuhelin niin meidän niin kuin käden ulottuvilla. Jos te mietitte teidän arkea, niin, ei, niin kuin kuinka monta tuntia te teidän viikosta tai päivästä vietätte niin, että puhelin ei ole niin kuin tässä käden mitan päässä. Niin, niin tota, jos joku pääsee, pääsee siinä tota, hyvin tuntilukemiin, niin onneksi olkoon, o on hyvin puhelin, puhelinhallussa, mutta sitä voi ihan oikeasti miettiä, että se on aika usein niin kuin mukana. Monet ihmiset kotonakin kuljettaa sitä huoneesta toiseen, kun, kun tota, kotona, kotona liikkuu, niin puhelin jotenkin aina tulee mukana, tai se on taskussa, tai, tai käsilaukussa, tai kotoalle ei lähdetä ulos ilman puhelinta, korkeintaan ehkä viedään roskat tai haetaan posti, mutta muuten se on melkein aina mukana, Eiks vaan? Tälleen, tälleenhän se on. Ja, ja suurin, ää, oliko se niinku, että 75 prosenttia ihmisistä ää, sanoi, että ne nukkuu myös niin, että puhelin on siinä niinku, y, tota, yöpöydällä. Ää, voi olla, että se on jopa suurempi se lukema, mutta tällaisen tutkimustuloksen mä löysin. 75 prosenttia. Eli, ja, ja mitäs tämä kapula on täynnä? Uutta, uhkaavaa ja mielihyvää tuottavaa sisältöä. Ja se voittaa aina meidän huomion silloin, kun jos, jos meidän pitäisi jotain, jotain totta, muuta, muuta tehdä, keskittyä johonkin vaikka lu, lukemistehtävään tai kirjoitustehtävään tai tai johonkin muuhun, johonkin kotityöhön tai, tai ö, johonkin, johonkin vaikka ihan ihmisten kanssa läsnäoloon, niin se saattaa olla, että se tulee siihen väliin häiritsemään tuo puhelin, vetää puoleensa meidän huomioon. Tätä me kysytään, mä en nyt kysy tätä, tätä teiltä, mutta jätetään tämä hautumaan, että, että sitä voi miettiä niin te, jotka olette, olette nyt tällä hetkellä työelämässä, että tämähän on niin kuin kulttuurinen asia tämä, tämä keskittyminen ja, ja se, että mit, millä tavalla me töitä tehdään, niin voi vähän miettiä, että missä me ollaan tällaisella asteella, Asteikolla toisessa päässä burnout-kulttuuri ja toisessa fokuskulttuuri. Burnout-kulttuuri on, on sellainen, jossa jossa tota, ei tiedetä näitä, näitä asioita tai ei osata ottaa niitä huomioon, että mitä, mitä ne meidän aivot tarvitsevat, jotta ne voi tehdä työtä kestävästi. Ja taas sitten fokuskulttuuri on, on sellainen työyhteisö, jossa se työpäivä on muotoiltu sen mukaan, että, että tota, meidän aivot pystyisi voimaan siinä ympäristössä hyvin. Ja silloin, kun ne aivot voi hyvin, niin silloinhan me ollaan tuottavia. Silloinhan me tehdään niitä parhaita ideoita ja, ja tota, ää, saadaan paljon aikaan. Eli hyvinvointi ja, ja työn tuottavuushan kulkee käsi kädessä. Nehän ei mitenkään ole toisiaan poissulkevia. Niin sä voit tätä vähän miettiä tässä matkan varrella, että hei, mikäs meillä on tilanne meidän työpaikalla tai mun tiimissä. Mutta tänään kurkataan ihan vähän näitä, näitä kolmea asiaa. Kolme tekijää, jotka johtavien aivotutkijoiden mukaan muodostavat pohjan terveille aivoille. Niin tiedättekö, kun ne on näin tylsät jutut? Äh, kaikille ihan tosi tutut jutut. Kaikki tietää, että meidän pitäisi liikkua. Kaikki tietää, kuinka tärkeää uni on. Ja, ja sitten tämä, että meillä pitäisi olla sitä... No se on nyt tuossa otsikoitu meditaatio, mutta se voisi olla myös tämmöinen headspace, niin kuin tyhjä tila, eli just sitä aikaa, päivittäin sitä aikaa, että meillä mikään informaatio ei tykitä, tykitä meidän, meidän, niin kuin, meidän tota, kuuloaistia tai näköaistia, vaan, vaan voidaan olla ihan, ihan jotenkin rauhassa ja jopa vähän tylsistyä ja harjoittaa sitä ää, keskittymistä meditaation kautta. No nämä, minkäännäköiset temput tai tai tota, jotkut tämmöiset... Eriskummalliset, eriskummalliset jotenkin tehtävät, niin ei ole niin tärkeitä kuin nämä kolme asiaa. Ja nämä meidän pitäisi jotenkin ottaa haltuun, myös silloin, kun meillä on ruuhkavuodet, myös silloin, kun meillä on ne pienet lapset, jotka, jotka tota, herättelee meitä, meitä ja ei, ei niin kuin estää, estää välillä sen laadukkaan yöunen saamisen. Meidän pitäisi silti jotenkin pystyä ää, Parhaamme mukaan aina olosuhteet huomioiden, niin nämä, nämä tota, asiat varmistamaan, että nämä toimii. Kurkataan vähän. Kuinka moni teistä meditoi säännöllisesti? Voitte laittaa vaikka peukkuja. Ja kirjoittaa vaikka tuonne chattiin, että miksi meditoit? Minkälaisia hyötyjä sä oot huomannut saavasi meditoinnista tai mindfulness-harjoituksista? -harjo, Samalla kun te kirjoittelette, niin, niin tota, mä voin... Vai oliko Anne siellä jo jotain? No nyt alkaa tulemaan tosiaan, että on, äh, on vastauksia, että, tai ainakin yksi vastaus, että en meditoi. Ja sitten myös miksi, niin nolla-ajatukset. Pyrin meditoimaan, mutta säännöllisyys puuttuu, eli epäsäännöllisen säännöllisesti, no. mutta se tyhjentää no. mielen ja rentouttaa. Joo, joo. Meditaatio äh, on nykyään... Äh, tosi paljon tutkittu, äh, tieteellisesti tutkittu, ja se on tehokas keino rauhoittamaan meidän autonomista hermostoa. Niin kuin tuossa huomisitte, me tehtiin itse asiassa pieni meditaatioharjoitus, 47 sekuntia, äh, keskityttiin vaan hengitykseen, ja sitten kun se mieli karkas, me palautettiin se taas siihen hengitykseen, niin, niin tota, ja joku kirjoitti, että huomasi, että niin kuin olo Mieti, 47 sekuntia, ja sä saat jo niin kuin hermostoon rauhallisen olon, kun sä, kun sä tota, keskityt vaan hengittämiseen. Ää, meditaatio lisää serotoniinia meidän aivoissa, mikä on semmoinen niin no, mielenterveyden kannalta, hyvinvoinnin kannalta, hyvän mielen kannalta tosi tärkeä välittäjäaine. Auttaa säätelemään tunteita. Meditaation avulla me opitaan vähän tarkastelemaan niitä tunteita ää, itsemme ulkopuolelta. Ää, opitaan ottamaan ne vastaan sellaisena kuin ne tulee, mutta päästetään ne myös Menemään, menemään ja ei, ei kiinnitytä niihin tunteisiin. Ö, opitaan ö, tunnetaitoja meditaation kautta. Meditaatio tutkitusti vähentää stressiä, laskee sykettä, ö, parantaa unen laatua ja parantaa keskittymiskykyä. Eli meditaatio on nimenomaan nimen täsmä harjoitus siihen ö, sen meidän vaeltelevan mielen, mikä on se meidän mielen perusasetus, niin sen ikään kuin treenaamiseen siihen, että nyt me pidetäänkin se valokeilla siinä yhdessä asiassa, se meidän mielen valokeilla. Ja meditaation aikana se mieli lähtee vaeltelemaan, ja pikkuhiljaa kun me harjoitellaan sitä meditaatiota, tehdään niitä tota, säännöllisesti niitä harjoituksia, me huomataan nopeampaa, että se meidän mieli lähti vaeltelemaan ja me osataan palauttaa se takaisin. Ja sitten me taas palautetaan. Ja taas me palautetaan. Sitähän se meditaatio on. Eli, eli, se ei ole sitä, että jos ajattelet, että äh, mä, mä, en pysty meditoimaan, kun en mä pysty yhtään keskittymään niin riittävän kauan johonkin vaikka hengitykseen, kun se mieli lähtee vaeltelemaan, niin se on ihan okei. Sitten sä vaan palautat sen takaisin. Taas sä palautat. Eli se on, tätä on meditaatio. Yhteen asiaan kerrallaan keskittymistä. Ja se treenaa sun keskittymiskykyä. Sillä on siirtovaikutuksia vaikka, vaikka sinne tietotyöhön. No hei, kuinka moni luottaa tunteeseen vai tieteeseen? Vai luotetaanko me molempiin? Mä ainakin nostaisin käden molemmille, että mä luottaisin sekä tunteeseen että tieteeseen siihen omaan, omaan kokemukseen. Paitsi yhdessä asiassa meidän ei kannata luottaa siihen omaan kokemukseen, ja se on multitaskaaminen. Multitaskaaminen on yksi merkittävimmistä Tekijöistä, niin työssä kuin vapaa-ajalla, siihen, että meillä meidän aivot on koko ajan semmoisessa kroonisessa stressitilassa. Me ollaan totutettu meidän aivot myös siihen äh, multitaskaamiseen, eli siihen, että me hypätään asiasta toiseen. Multitaskaaminen ei suinkaan ole sitä, että me tehtäisiin kahta tai useampaa asiaa yhtä aikaa, vaan multitaskaaminen on nimenomaan sitä, että me hypitään tehtävien välillä tehtävästä toiseen. Ja miksi tässä on tuommoinen aika, aika karu tupakointikuva, niin se johtuu siitä, että eräs neurotutkija Jenkeistä on tehnyt paljon aivokuvantamista, kuvannut ää, aivoja. Ja hän, hän niin sanoi, että paljon multitaskaavien aivokuvat alkaa muistuttaa varhaista Alzheimerin tai tautia sairastavien henkilöiden Ää, aivokuvia. Ää, harmaa aine, aivojen harmaa aine vähenee samalla lailla kuin Alzheimerin taudissa ää, tapahtuu. Ja hän sanoi, että multitaskaaminen on aivoille sama asia kuin tupakointikeuhkoille. Ja me ollaan tämän multitaskaamisen kanssa tällä hetkellä vähän niin kuin oltiin tupakoinnin kanssa 70-luvulla, jolloin tupakoitiin kaikkialla. Autoissa niin, että lapset oli takapenkillä, työpaikoilla, toimistoilla, Elokuvateattereissa, ravintoloissa, kaikkialla tupakoitiin. Ja, ja nyt me tehdään tätä multitaskausta. Ja, ja toivottavasti kun me mennään tästä kymmenen vuotta eteenpäin, niin, niin tota, me katsotaan tätä, tätä aikaa sillä, että huh, huh että olipas, olipas meininkiä. Ja tämä multitaskaaminen jää historian. Eli mitä on multitaskaaminen? Ennen kaikkea. Ja usein sillä viitataan siihen mediamultitaskaamiseen, eli siihen, että me ää, hypätään yhdestä vaikka somekanavasta toiseen somekanavaan tai sähköpostista Slack-viestiin tai Teams-viestiin tai, tai me katsotaan elokuvaa ja sitten meillä on tämä puhelin ja me sometetaan ja me vaihdetaan sitä meidän huomioon näiden kahden välillä. Äärimmäisen stressaavaa meidän aivoille. Ää, ja sehän tuntuu kivalta, koska ne notifikaatiot, ne aiheuttaa meille aina sen pienen dopamiinipiikin, sen hyvän olon tunteen. Aina se joku no, uusi, uhkaava tai mielihyvää tuottava odottaa siellä puhelimessa tai siellä toisessa jossain applikaatiossa, oli se sitten missä tahansa älylaitteessa. Niin, tota, se tekee meille semmoisen hyvän olon ja se tuntuu kivalta, mutta se on äärimmäisen kuormittavaa meidän aivoille. Multitaskaamisesta ei ole löydetty mitään oikeastaan hyötyjä. Minna Huotilainen sanoi, että evoluutiossa pitäisi mennä vielä semmoinen 200 000 vuotta eteenpäin, että meidän aivot sopeutuisi tähän multitaskaamiseen. En mä tiedä, onko se semmoinen tavoite ihmiskunnalle, mitä meidän kannattaa tavoitella, vai pitäisikö meidän vain unohtaa tämä multitaskaamisen tapa. En tiedä, mitä te olette mieltä. Multitaskaaminen ää, nostaa sykettä ja verenpainetta ja ää, sykeväli... Ää, vaihtelu, eli HRV heikkenee, tekee meistä hitaampia, tehottomampia, me tehdään enemmän virheitä, mutta me ei huomata niitä virheitä, mitä me itse tehdään, meistä tulee hajamielisempiä, huonomuistisempia, opitaan huonommin, ja, ja tota, semmoinen oleellisen informaation ikään kuin seulominen siitä informaation merestä, joka meitä jatkuvasti pommittaa Heikkenee. Eli me ei enää pystytä, me ikään kuin aivot kuvittelee, että meidän pitää olla avoinna kaikelle informaatiolle, koska koskaan ei voi tietää, mihin seuraavaksi hypätään. Niin se on ihan äh, tosi kuormittava ja meillä heikkenee se oleellisen löytäminen sieltä kaiken, kaiken kohinan keskeltä. Tota, ja tämä tapahtuu hirveän helposti, eli kun me ollaan tekemässä jotain, olla äh, me saamassa joku tosi hyvä idea ja me kirjoitetaan vaikka tietokoneella ja sitten joku tulee, että hei, et, olisiko sulla sekunti, niin se idea katoaa, ja sitten me ollaan sillä että ah, mitäs mä olin tekemässä. Meillä kestääkin itse asiassa 23 minuuttia keskimäärin, että me päästään takaisin, me löydetään se idea, ja pystytään jatkamaan taas, taas, taas siitä, mihin me jäätiin tämä ei johdu siitä, että meillä kestäisi tosiaan 23 minuuttia etsiä se idea, vaan siitä, että me multitaskataan, koska kun meillä tulee tämmöinen keskeytys, niin me aika harvoin suoraan palataan takaisin siihen tehtävään, vaan tutkimusten mukaan me mennään katsomaan tässä keskeytyksen tullassa WhatsApp-viestit, Instagram-viestit, Slack-viestit, sähköpostit, mitkä kaikki mahdolliset viestit ennen kuin me palataan takaisin siihen tehtävään. Ja, ja tota, tämä on yksi semmoinen suurin kuormittava tekijä, mistä Minkä, minkä tota, soisi ää, loppuvan niin kuin meidän, meidän työelämästä ja myös vapaa-ajasta. Yksi semmoinen meidän siltafokusvalmennuksessa oleva työkalu, mitä, mitä voi kokeilla, on se, että laittaa puhelimen päälle miksi tai why postitin. Ja aina kun se käsi hiipii sinne puhelimeen, niin sä, tar sä kysyt itseltäsi, että miksi. Mitä mä olin täältä nyt? hakemassa, mitä mä täältä nyt etsin, mitä, mihin mä nyt tarvinkaan tätä puhelinta just tässä hetkessä. Meidän osallistujat on kokenut tämän työkalun tosi, tosi toimivana siinä, että alkaa saamaan paremmista puhelimen käyttöä hallintaa. No hei, miksi meidän pitäisi puhua aivoista, kun me puhutaan fyysisestä aktiivisuudesta? Liikunta on itse asiassa aivan niin kuin, todella keskeinen meidän aivojen hyvinvoinnin kannalta. Ja tässä on niin kuin mun mielestä varsinkin pienten lasten äideille niin myös niin kuin, tai vanhemmille vanhemmille niin, ää, semmoinen niin kuin hyvä, hyväkin uutinen ainakin itse muistan, että äitiyslomalla, varsinkin semmoisen yksvuotiaan taaperon kanssa, niin sai olla kyllä liikkeessä vähän niin kuin koko ajan viemässä, hakemassa, noutamassa, nostamassa, kantamassa, mitä kaikkea. Et sehän on aika aktiivista. Ja mä huomasin sen eron, eron kyllä, sitten, kun palasi työelämään ja taas tuli tätä kahdeksan tuntia ruudun äärellä istumista, niin oli vähän vaikeaa, Et huomas, että huomasi, että alkoi niinku, tota, peppu liikkumaan, vaikka, vaikka tota, ei olisi ehkä tarvinnutkaan niissä hetkissä. Mutta, mutta meidän aivothan on siis aivan todella keskeisesti riippuvaisia liikunnasta. Ja sekin, ää, on taas ihan ihan tästä evoluutiosta johtuva, eli meidän metsästäjäkeräilijä aivot ovat tottuneet siihen että niitä liikute, liikutetaan keskimäärin 17 000 30 000 askelta päivässä, mikä oli silloin meillä ihmislajin edustajilla, kun me oltiin metsästäjäkeräilijänä, niin semmoinen lajityypillinen liikuntamäärä. Ja, ja tota, liikunta vaikuttaa vaikuttaa tota, aivoissa tosi moniin välittäjäaineisiin. Ja, ja on semmoinen luonnon oma äh, stressilääke ja myös masen, vaikuttaa masennukseen ehkäisevästi ja myös masennusoireita lievittävästi. Eli ehdottomasti kannattaa miettiä, että miten mä saisin niitä askeleita lisää siihen omaan arkeen ja miten mä voin tehdä sen tässä ruuhkavuosi, vuosien vuosien niin kiireessä. Musta olisikin tosi kiva, jos sä voisit jakaa sun parhaat vinkit chattiin, että miten sä saat, miten sä oot ratkaissut näitä, näitä, tilanteita, että sä pystyt huolehtimaan siitä omasta, omasta tota, liikunnasta siellä arjen, arjen kiireen keskellä. Miten sä teet sen? Jaa sun parhaat vinkit. Mä voin jakaa mun vinkin. Ää, mun mies tekee välillä reissutöitä ja, ja tosiaan kahden lapsen kanssa ei, ei, aina pääse lähteä lenkille tai salille tai johonkin omaan liikuntaharrastukseen silloin, kun haluaisi, niin mä teen tiiäks, kotijumppia. Et, et ihan ihan semmoisen niin tavan olen kehittänyt, että teen 20 minsaa tai 30 minsaa katson, katson jotain jumppavideoa vaikka YouTubesta tai, tai muualta ja, ja, jumppaan. Ja välillä se keskeytyy, kun lapsille tulee jotain juttuja, välillä lapset tulee mukaan jumppaan, mutta ne on tosi tottuneita siihen, että, että tota, äiti, äiti, taas jumppaa, se on ihan, ihan normi juttu heille. Niin sen vinkin saat napata. Onko siellä Anne on muita, on ja jatkeena myös tuohon kotijumppaan, niin kun, no, kotijumppa, jonka voi tehdä myös lapsen kanssa, mutta sitten myös kävelypuhelut ystävien kanssa, ö, työpaikkapyöräily, lenkkeilleen töistä päiväkotiin ja kävelyllä Teams-kokouksen ajaksi. Ö, ja jäl, lasten myötä otin jäsenyyden paikkaan, jossa on lapsiparkki. Hmm. Joo, se... ja lapsethan monesti tykkää niistä tosi paljon. Hmm. Ja Vaah. sitten samalla kun istuu koneen äärellä, niin polkee kuntopyörää, se on hyvä tapa. Ja, äh, äh, yksi kommentti on, että liikunta on töihin, töihin palaamisen jälkeen jäänyt totaalisesti pois, eikä kotijumppa tunnu omalta. Mm -hmm. toivottavasti saat näistä muista jotain ehkä, ehkä just tällaisina nämä vinkit ei sovi just sulle mutta ehkä ne virittää jotain ajatuksia sellaisesta ratkaisusta sit joka sopisi Joo. Mut, äh, vienään myös, täällä on myös vinkkejä että voi viedä lapset pyörällä päiväkotiin ja uinti on saanut kannatusta ja lapset voi ottaa tarvittaessa mukaan tai jopa metsäretkille mm. kävelypalaverit hyötyliikunta arjessa ja sitten siinä aikaa, kun lapsilla on harrastukset, niin ne hetket myös hyödyntää omaan Joo. liikuntaan. Mutta työssä myös mikrotauot, että käy juomassa lasin vettä tai kiipeää yläkertaan, yläkertaan portaita työkaverin luo sen sijaan, että laittaa Teams-viesti. Joo, kyllä. Siis tosi hyviä ideoita ja kun näistä kaikista yhdistelee ne omaan arkeen sopivat, niin kyllä alkaa saamaan niitä askeleita ja niitä pieniä sykkeen nostatuksia sinne arkeen. Et mäkin teen välillä tota, että tota jotain saatan tehdä vaikka viisi kyykkyä ihan vaan nousta tietokoneelta pois ja tehdä, niin koska mä huomaan, että se vaikuttaa tosi paljon. Välillä pystyy vaikka jonkun iltapäivän kahvi, kahvi tota, kupin korvaamaan sillä, että tekee pienen, pienen, fyysisen aktivoivan tauon, niin on ihan super, super tota, Tuota, tuota, hyödyllistä. Tämä on muuten hyvä, minun tuota, mie, mieskin on huomannut sen, että joskus on parempi päästää, päästää meikäläinen kävelylle äh, kuin, kuin sitten, tuota, sietää sitä ehkä vähän huonolla tuulella olevaa olevaa tuota, kumppania kotona, äh, koska se auttaa ihan, ihan selkeästi siihen omaan, omaan olotilaan ja jaksamiseen ja mielialaan. Vaikuttaa ihan, ihan niin kuin välittömästi, on välitön vaikutus siihen mielialaan alan, tota, liikunnalla. Eli toivottavasti löydät keinoja lisätä edes pienen pienissä pätkissä sitä liikuntaa sinne omaan arkeen. Voidaanko ottaa vielä nopea kierros, no. tai, tai ehkä Johannan, jos sulle tulee mieleen vinkkejä, että täällä on chatissa kysymys, että mitenkä vauva-arjen keskeytykset, joita tulee tosiaan jatkuvasti, eli multitaskaus ja keskeytykset ovat melkeinpä pakollisia pienen vauvan kanssa, niin varmaan tässä on hyvin paljon myös omasta ajattelusta kiinni, ja, ja, mutta miten tällaiseen tilanteeseen, mikä vinkki olisi hyvä siihen? Joo, no se on semmoinen aika erityinen vaihe elämässä, missä, missä, tietysti vauvan tarpeet menee, menee edelle. Ja myös taaperon kanssa kyllähän se jatkuu, että, että, tota, että, että näin se on. että et mä en ottaisi siitä kuin, niinku ehkä liikaa paineet. Vähän sama juttu kuin ton nukkumisen kanssa. Et kyllä se vaan niin on, että jos sulla on huonosti nukkuva lapsi, mulla on ollut kaksi huonosti nukkuvaa vauvaa, ja, ja tota, todella tiedän, mitä on se, on, on, kun lapsi herää viikkotolkulla tunnin välein, niin, niin tota, et millainen se olo on. Ää, niin mä, en ehkä, niin kuin, mä vaan ehkä siihen suhtautuisin niin, että nyt on näin. Nyt on näin. Tämmöinen on nyt tämä tilanne. ja, ja niin kuin heittäisin vesilinnulla kaikkia näitä tutkimuksia multitaskaamisesta, multitaskaamisen haitallisuudesta tai, tai tota unen, unen tärkeydestä ja ajattelisin, että tämä elämänvaihe ei kestä ikuisesti, se on lopulta aika lyhyt, mun, mun pienimpi on nyt neljävuotias, kohta viisivuotias ja alkaa helpottaa jo ihan, ihan hurjan paljon, äh, niin ja huomaa sen omassa jaksamisessa, että, että se, että, ja aivothan palautuu, että kaikki tietää sen mom brains, sen, että kun sä et saa, niin, että se jotenkin tuntuu, että onko mulla nyt joku muistisairaus, ja miten mä en niin kuin, muista omaa nimeään, ikään suurin piirtein, mutta hei, siitä palautuu, siitä kyllä palautuu, sitten kun saa, ne, saa tavallaan vähän, vähän jotenkin, sitä, siihen tulee happea siihen elämään, että et, ehkä mä niin ajattelisin noin tuossa hetkessä, että totta kai pieni vauva keskeyttää, ja niin sen kuuluukin olla, että, että tota, ehkä niinku semmoista armollisuutta itselle siihen kohtaan. Et sitten kun palataan työelämään ja, ja tota, lapset vähän kasvaa, niin sitten voi alkaa niinku enemmän miettimään, sitten kun pystyy vaikuttamaan. Vaikutetaan siihen, mihin voidaan, eikö vaan? Ja hei, tässä teille vielä, tämäkin on tuolta meidän fokus valmennuksesta tämmöinen mini vinkki vaan ideoita, miten voi pitää viiden minuutin aivotauon, Tää, äh, eli semmoisen tauon työpäivän lomassa tai vaikka sen pienen vauvan nukkuessa, että mitä mä voin tehdä, että mä saan mun aivoille lisää hyvinvointia, niin tässä on muutamia ideoita. Laulaminenhan on muuten ihan mahtavaa. Aivot rakastaa musiikkia, musiikin harrastamista ja laulamista. Ja mun co-founder Veera, jos hänellä on etäpäivä, niin hän sanoi, että hän monesti laulaa karaokea laittaa semmoisen karaoke-singa-äpin ja laulaa sieltä pari biisiä karaokea, niin vitsit on hyvä olo, sen jälkeen mieliala nousee huimasti. Eli, eli tota, on muitakin keinoja kuin, kuin se liikunta. Ja itse asiassa tästä sä voisitkin laskea tästä pingosta, että kuinka monta näistä kuudesta toista sä saat sun viimeiseen viikkoon. Sä mietit sun se, viimeistä seitsemää päivää, niin, niin tota kuinka monta, voit laittaa vaikka tuonne chattiin sun numeroon, jos haluat jakaa. Nämä on kaikki asioita, joita meidän aivot rakastavat. Ja, ja tota, mitä enemmän me saadaan näitä tai tänty, muita vastaavia asioita osaksi meidän arkeen, sitä paremmin meidän aivot voista, sitä parempi mieliala meillä on, ja, ja tota, sitä paremmin me palaudutaan esimerkiksi vaikka, vaikka työstä. Palautumisessa on hyvä muistaa se, että että tota, niin kuin varmaan, varmaan monet tietääkin, mutta muistutuksena, että palautumista on myös muukin kuin pelkkä ää, lepo, eli pelkkä sohvalla makoilu, vaikka sekin on tärkeää ja sitäkin saa olla siellä arjessa. Mutta nämä etenkin, etenkin on sellaisia asioita, mitkä tutkimusten mukaan tota, on, on asioita, jotka saa meidät voimaan hyvin. Ää, Millaisia numeroita sieltä tulee? Uusi ja yhdeksän on toistaiseksi. Oh. Viisi tulee myös. Joo. Ysi alkaa olla jo aika semmoista fokustiikeritasoa mun mielestä. Että, että tota, ää, se on jo tosi, tosi hyvä, mutta tämä on ehkä semmoisena niinku muistutuksena siitä, että mitä kaikkea mä voin tehdä, jotta mun aivot voi hyvin. Se ei ole pelkästään vaikka nyt se liikunta äh, tai uni, äh, jos niihin ei vaan riitä aikaa, vaan, tai just tänään ei vaikka riitä aikaa, mutta mikä on se pieni juttu, mitä mä voisin tänään tehdä? Mikä on se ihan pienikin asia, mihin, mihin mä voisin vaikuttaa? Vaikka päivä ilman sosiaalista mediaa, tai, tai vaikka illan viimeinen tunti ilman sosiaalista mediaa, äh, niin tota, sekin, sekin jo auttaa auttaa siihen sun Tuo sulle aivoille vähän niin kuin säästät niitä sun aivoja siltä informaatiotulvalta. Ja tähän liittyen tulisi, täällä on kaksi hyvää kysymystä. Joo. Kommentti oikeastaan, no onhan se kysymys, että miksi aina tuo, tuo kylmä suihku, että en voi sietää kylmää vettä, että sauna sen sijaan. Niin, joo. Mä ymmärrän ton niin hyvin, koska mä oon ollut kans tämmönen kylmän veden Vastustaja pitkään, mutta, mutta täytyy myöntää, että nyt kun mä olen alkanut sitä tietoisesti harjoittelemaan, niin olen huomannut ne vaikutukset. Kylmä altistus tutkitusti kerta kaikkiaan vaan nostaa meidän dopaminitasoja aivoissa ää, pitkäkestoisesti korkealle tasolle. Ja dopamiini on se välittäjäaine, jota me tarvitaan siihen, että ää, me voidaan motivoitua. Ja me voidaan keskittyä. Ja, ja do, kylmä altistus antaa sellaisen niin kuin, vähän niin kuin epäreilun edun meille, jos me vaan uh, uskalletaan tehdä se tai halu, niin kuin, uh, laitetaan itsemme siihen tilanteeseen. Uh, nythän on itse asiassa uh, he, Suomessa. Uh, Tota, aivan makeata tutkimusta. Just nyt on menossa tällainen niin kuin, kylmäaltistuksen ja ryhmäpsykoterapian yhdistelmä, missä, missä seurataan sitä, että sitä, tota, et mikä on sen niin kuin, kylmäaltistuksen vaikutus masennuksen hoidossa ja merkityksessä, koska no, nimenomaan tiedetään siitä, että, että tota, se vaikuttaa näihin meidän niin kuin, aivokemiaan sillä tavalla, että se olisi myös niinku masennuksen hoidossa ää, edullista. Ja, ja tota, näitä vaikutuksia nyt, nyt sitten ihan tutkitaan tämmöisessä, että yhdistetään ryhmäpsykoterapia, että siinä on niinku kontrolliryhmä, missä on tehdä ryhmäpsykoterapia, mutta ei kylmaltistusta, ja sitten verrataan näitä, näitä tota, vaikutuksia, niin se vaan on, on niin tehokasta, mutta joo, kyll, onhan se, kyllähän se vähän niinku vaatii, vaatii harjoittelua, mutta ehkä mä sanon siihen sen, että ähm, se on niinku et eikö näitä kaikkea tarvitse tehdä, Et tärkeää on että niitä askeleita tulee ja liikuntaa tulee, sit, sitä me kaikki tarvitaan, unta me kaikki tarvitaan ja ruokaa me kaikki tarvitaan äh, ja vettä ja, ja semmoista niinku, että me, me pysytään niinku niilläkin jo aika pitkälle hyvässä kunnossa mutta mut, mut nämä on nyt semmoista niinku ekstraa siihen päälle niille, jotka haluaa lähteä Lähtee kokeilemaan. Oliko joku toinen kysymys vielä? On, kiitos tuosta vastauksesta. Ja, ja sitten tämä ulos päivänvalo 15-30 minuutin heräämisestä, että miten näillä pimeillä aamuilla, hmm. onko tutkittu, hyvä. että onko hyöty ulkoilmasta vai valosta? Hei, tosi hyvä kysymys. Äh, nimenomaan tässä viitataan siihen, että se valo on se, mitä, mikä, mitä me tarvittaisiin. Äh, Silmäthän on osa aivoja, se on niin kuin suora reitti ikään kuin meidän aivoihin, ja se valo aktivoi taas niin kuin laaja, tai, tai tota, vaikuttaa näihin niin kuin, äh, välittäjäainetasoihin, äh, tahdistaa meidän sirkkadiaanista, eli tätä vuorokausirytmiä ja, ja, ja monia muita, muita hyötyjä. Äh, mutta se on totta näinä pimeinä vuoden aikoina. Meillä ei ole sitä valoa täällä heti, heti heräämisen jälkeen. Äh, silloin suositellaan esimerkiksi kirkasvalolamppua, kunhan siinä on vain riittävästi lukseja, niin se toimii. Ja sitten se, että kannattaa ehdottomasti mennä ulos sitten, kun se päivän valo on, on siellä, äh, jos ei asu ihan täysin kaamos, kaamosrajan tai niinku kaamoksessa. Että se aurinko ei lainkaan nouse talvella, niin jos se aurinko vain nousee jossain kohtaa, sinne vaikka pilvenkin takahan se vaikutus tulee, niin silloin on tosi tärkeää mennä ulos. Ja mä ainakin itse huomaan sen vaikutuksen. Jos mulla on sellainen työpäivä, että mä en pääse sillä valosalaa aikaan ollenkaan ulos, niin kyllä mä huomaan semmoinen olotilassa ja mielialassa. Mutta sit kun on semmoinen päivä, että mä pääsen vaikka 15 minuutiksi kävelylle silloin, kun sitä valoa on, niin vitsit se, Toimii, et Se on kyllä tosi tärkeää, että päästäisiin päästäis niinku näkemään sitä valoa. onhan tämä on haaste täällä meidän Pohjolan Pohjolassa. Tuliko tästä vielä muita kysymyksiä vai mennäänkö eteenpäin? Mene vaan eteenpäin ja otetaan sitten seuraavat kysymykset seuraavassa kohdassa. Joo. No mikä on tämän hetken merkittävin syy ihmisten väsymykseen? No tietysti se, että me nukutaan liian vähän. Ja siinäkin niin kuin suurimpia vaikuttavia tekijöitä on, on nimenomaan nämä puhelimet. Tietysti sitten taas, taas tämä niin kuin erityinen elämänvaihe, kun on pienet lapset, niin se, se on tietysti semmoinen asia, mille niin äh, tilanne, josta johtuen saatetaan nukkua, nukkua sitten liian vähän ja sitä univajetta kertyy. Mutta se, mihin me voitaisiin vaikuttaa, niin on nimenomaan vaikka tämä, nämä, nämä älylaitteet. Tutkimusten mukaan me nukutaan tällä hetkellä yli, yli tunti vuorokaudessa liian vähän, mikä tarkoittaa vuositasolla noin 500 tuntia, ää, liian niin kuin 500 tuntia puuttuu unta keskimäärin ää, ihmisten, ihmisten tota, siitä tarpeesta niin kuin vuositasolla. Ja se on ihan valtava määrä ja sillä on tosi paljon vaikutuksia. Ja, ja ehkä niin kuin, mä en halua tähän uneen mennä nyt liian syvälle, koska, koska monella on tässä, tässä tota, niin kuin, Tota, tässä porukassa nyt, niin varmasti ne pienet lapset, jotka haastaa sitä, sitä omaa nukkumista ja uneen vaikuttamista, niin, niin siinäkin jotenkin se semmoinen niin tärkeää on se semmoinen itsemyötätunto ja se semmoinen niin jotenkin toivo siitä, että tämä tilanne kyllä paranee ää, ää, tulevaisuudessa. ja Nyt mennään sillä, mitä on, ja vaikutetaan siihen, mihin pystytään. Ja, ja etenkin, mä, etenkin vaikuttaa siihen, että Välttää, välttää, sitä vaikka kiusausta, että hukkuu sinne somen sosiaalisen median kaninkoloon illalla, kun voisi mennä nukkumaan tai, tai tota, niin alkaa, alkaa, katsoa Netflixissä monta, monta jaksoa peräkkäin, mikä sitten vie sitä uniaikaa. Eli, eli niin oikeasti miettiä, että onko, onko mulla keinoja vaikuttaa siihen omaan, omaan uniaikaan vai onko se kertakaikkiaan niin, että että tota, mä en voi siihen vaikuttaa. Tässä on ihan, ihan tämmöisiä niin kuin vinkkejä ää, siitä, että miten sitä unenlaatua voi parantaa ää, ja, ja näihin asioita, mihin me voidaan itse vaikuttaa. Me ei voida vaikuttaa siihen, että välttämättä, että miten monta kertaa meidän lapsi vaikka herää yöllä ja herättää meidät ää, tai että jos on joku flunssakausi tai, tai joku pitkittynyt yskä tai joku muu, mikä, mikä sitten pitää vanhempia hereillä. Mutta, tota, ää, mutta esimerkiksi nämä asiat on sellaisia, mihin me ehkä voidaan vaikuttaa. Ja ne saattaa parantaa sitä meidän unenlaatua ja, ja auttaa, auttaa siihen tota, ää, tota, tota, myös, myös, siihen unen pituuteen, jos, jos tota, siihen on mahdollisuutta vaikuttaa, niin kuin kukaan ei herätä. Näistä kannattaa ehkä valita yksi kerrallaan. Katsot sieltä, että mikä on, mikä on sulle kaikkein, kaikkein tota, tärkein, tärkein, tai merkittävin. Aika usein se on toi kutonen, eli ettei käytetä sitä puhelinta tai tietokonetta 1 kaksi tuntia ennen nukkumaan menoa. Itse asiassa tuo sininen valo on vähän semmoinen, siitä on nyt tullut monenlaista tutkimusta, että, että tota, se ei ehkä olekaan se juttu, mikä vaikuttaa, vaan enemmänkin se ää, puhelimen tai jonkun älylaitteen kautta tuleva ärsyke, se informaatiotulva, se Tunnesisältö, mikä pitää meidän aivot tosi korkealla vireystilalla, jolloin se nukahtaminen on vaikeampaa ja syvään uneen, syvän unen alku viivästyy. Vaikka nukahtaisikin nopeasti, niin syvä, syvä uni saattaa jäädä vähäisemmäksi. Tata, onko tästä kysymyksiä? Joo, vielä tähän loppuun, niin, niin tota, meillä on vielä muutama minuutti aikaa, mutta tähän unen uni loppuun, niin onko sulla vielä kannustavia sanoja tai joku tutkimus, että aivot joskus palautuvat kaikesta tästä vuosien univajeessa? Vajeesta, eli kun useampi lapsi on, on sitä, siihen niin kuin kontribuoinut omalta osaltaan, niin, ehkä myös omaksi, ehkä myös lohdutukseksi itselle nyt, kun tässä suossa tarvo on nämä saatesanat, että onko sulla jotain lohduttavaa tutkimustietoa tai muuta kannustusta siihen? No, on. Yleisestikin aivothan ovat hyvin muovautuvat ja palautuvat, ja kunhan me niin kuin vaan päästään kiinni siihen, siihen jotenkin, elämänvaiheeseen, että meidän on mahdollista nukkua täysiä yöunia, niin kyllä ne aivot aivot sieltä sitten palautuu, Että sehän tässä onkin se lohdullinen asia että, että tota, mikään ei välttämättä ole niin kuin, pysyvää tai menetettyä. Tässä ihan lopuksi lopuksi mä jotenkin mietin sitä että mikä, mikä tota, minkälaisella niin kuin, ajatuksilla tai mitkä ajatukset maan löytänyt ja teot ja käytännön asiat jotenkin omassa elämässä ää, Aut, niin kuin mitkä auttaa mua jaksamaan, niin on niin tota, no niin ehkä näitä. Et jotenkin kun elämä on aika täyttä, niin mä naattelen sitä, että noni, asia kerrallaan, peruna kerrallaan, oli se sitten työssä tai vapaa-ajalla. Vapaa ja tämä kaksi isoa tavoitetta kerrallaan, mä haluan tän tästä vielä nostaa, niin tämä tulee itse asiassa mun lukion, lukioaikaiselta valmentajalta, joka, joka tota, mä olin urheilulukiossa ja urheilulukion valmentaja sanoi silloin meille, meille nuorille lukiolaisille, että elä että hänen mielestään, se oli ihan hänen oma teoriansa, että elämässä voi olla kaksi isoa tavoitetta yhtä aikaa ja kaikki muu tukee. Et sitten, et se niin suojaa uupumukselta, kun ajattelee, että mulla on niin kaksi isoa juttua elämässä, semmoista niin aikaa vievää, eforttia vievää ää, asiaa, mihin mä voin yhtä aikaa panostaa. Ja kaikki muu on sellaista, niin kuin, mikä niin tukee näitä kahta, tai ei ole niin tärkeää, jota ei tehdä niin pieteetillä tai niin suurella effortilla. Ja tämä niin kuin ajatusmalli, ainakin mä huomaan, että se on mulle tosi auttavaa, että, että tota, mitkä ne kaksi tekellekin on missäkin elämän vaiheessa, niin sehän vaihtelee. Vaihtelee sitten. Mutta tota, mä luulen, että meillä alkaa aika tulla täyteen, vai mitä Anne? Näistä aiheista voisi niin, vois puhua. puhua kyllä toisenkin tunnin ihan, ihan helposti, mutta Onko siellä vielä jotain? kysymyksiä? Nyt, Nyt just ei ole, mutta ehkä joo. niin tässä tietysti lisätietoja saa luonnollisesti Johannalta, erityisesti heidän webisivuiltaan siltä fokus-valmennusohjelmassakin. Focus, tota, Niitä löytyy. Mäpä muuten laitan tuon linkin tuonne. Tuonne ne niin saatte nopsasti klikattua, jos haluatte sinne. Joo. Joo. Ja mä sanon tästä vielä sen, että jos kiinnostaa tämä meidän Siltafokus-valmennusohjelma, äh, niin nettisivuilta löytyy lisää tietoa. Ja nyt kaikille mipiläisille. meillä on alekoodi MIP30. Meillä alkaa seuraava avoin valmennus, mihin voi ihan, ihan yksi, yksittäiset ihmiset, kuluttajatkin ilmoittautua mukaan. Niin Nyt saa sit 30 prosenttia alennusta tuolla MIP30-koodilla. Se äh, OVH on 99 euroa siihen kuuden viikon ohjelmaan, niin nyt sitten pääsee tuohon 30.10. alkavaan ohjelmaan mukaan koodilla MIP30, kun ilmoittautuu tuolta meidän, meidän nettisivujen kautta mukaan. Ja ohjelma on suomeksi ja englanniksi saatavilla molemmilla kielillä. Ja tota, tosiaan, jos jotain kysymyksiä jäi, niin saa laittaa sähköpostia tai, tai tota, kiitokset tästä. Joo, mä huikkaan täältä kans. Kiitoksia oikein paljon Johannalle. Tämä oli ihan mahtava, mahtava webinaari. Itekin otin paljon noutseja ylös. Ja tästä tosissaan tulee se tallenne, joka laitetaan tuonne YouTuben puolelle mahdollisimman pian. Mutta myöskin täältä kiitoksia Annelle myös ja kaikille osallistujille. Ja... Joo, ei kai siinä. Näin inspiroituneen ajatuksin lähdetään illa Pietto. Kiitos kaikille ja upeaa iltaa ja palataan pian, nähdään pian. Moikka, moi moi. Ja